Get rid of the Tucson elevator muodollisuus vai kone? Huh? There's some problems. Let's wait. Very nice doors. Fucking elevator. Seems like the elevator is not moving. Mennään ylös kattoo portailla, että itse siellä ylhäällä tekee. Mennään itse kattoo. Tai nyt se varmaan tulee. Oikeesti jännittää. Ei se varmaan tuu, lähetääks? Mennään katsomaan mitä ylhäällä on. Se on hyvä. What? Tule! Mene itse. En uskalla! Tule! Ei mennä. Tule! Ei kun tulopa ulos, ei mennä. Mennään. This elevator is... Jännittää! No mä oon ennen. This elevator has fucking problems. This is annoying. Tule äkkiä. Lähdetään pois täältä. Vähän äkkiä. The door has sick problems. Oh my god. The elevator is crazy. Hey Noah. This is epic fail. This is epic fail compilation. Ei tässä mitään pelottavaa. Kaikki on hyvin. Ei täällä Fail army. This is dictated so you. The elevator had problem. Mennään aamulla alas. Sitten lopetetaan sinne. Ei vitsi tulla enää uudelleen. Noin sitä käy kun on vanha hissisakeli. Tää on korjattu 90-luvulla. Noniin. Tule. Hei, paina ykkönen nyt, nopee. Tule äkkiä. Ei kun katsotaan, kato. Kato, hissi menee nyt alas. Menee alas. Mennään. Mua pelottaa oikeesti. Ei tarvii pelätä. Kato, nyt meni alas. No niin, mennään. Kato, eikö me ollutkin fiksu? Niin, mennään. Tuu. No, ole hyvä. Finally, it's working. Just tuon takia minun kannattaa kuunnella. This elevator had very bad problems. You can't call it in the first floor if the elevator's in second floor. Come on. Yksi kerta. Let's take a risk with my friend. I'm so afraid. Ota kännykkä esiin, jos me jäädään jumiin. Tule. We are extremely scary right now. Ajelu, kyllä se haluaa riittää. Tiedätkö näin jos olette kuulla tarinan, jos olette englantilaisia, niin te ette välttämättä ymmärrä tätä kieltä. Mä en niin hyvin osaa, mä sain Kerro vaan suomeksi. sanakokeesta. Mä sain siis ysin enkusanakokeesta, mut siinä oli vaan jotain ruokaa, se ei ollut niin moninkertainen. Niin... The good thing the door is open. Niin, me oltiin viimeksi, kun me oltiin täällä, niin äidin kanssa, siis mom. Yeah, he says when he was before here with his mom. Englistä toi Suomeen, niin me oltiin siis äidin kanssa täällä, niin tiedätkö, meillä oli rattaat, me ei voitu niinku mennä. Tehdä baby. Mennä sinne ylös. Se tuli siellä, se ei menty. Sitten äiti meni portaat kattoo ylös. Mä jäin kun lähti kerttuu rattaan. Se vaan hissi aukeaa siellä ovella. Sitten se lähti hissiin, tuli sillä alas. Sitten tuli siellä hissillä alas. Mä tulin kyyteen, sitten lähdettiin ylös hotellihuoneeseen. Siis oikeastaan tarina on ihan totta. Okay, that's it. This elevator is shit.